Sinä tulla koska... Mitä te teette? Paikallasi, Monseria. Puutteessa on nämä. Hälle aina annan. Prinsessa! Etkö näe, että minulla on tällä mielestä takamus? Niinkö? Kiitos. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Mä en saa ketään rakastumaan. Se on kivan näköistä. Sinä höpönassu se. Perse reikä. Idiootti! Näilläkin on! Antaa palaa tytön. Me jatketaan tästä, kulta. Anna mennä! Anna mennä! Anna palaa! Anna tulla! Mä aavistan, hän hellä on. Hän yllättäen onkin naatsilehnä. Hän oli 0 ja nyt hän on 0. Tuhat vuotta aikaa! Se tuntuu siis ehkä lievästi koskassa. No kas kapaan! Suuri halu käydä suolutamaan. Nyt aina saa, aina saa. Nyt. Herkules oli palvottu no mies! Sinä Karmanen. Mitä? Hän antoi voimasi! Ja voin antaa, olet ikuinen kakka! Tämä on 3. toiveeni. Haluan olla kaikki voipa! Rotta! Leiki kanssani, prinsessa! Yes! Montako kertaa sinut on tapettava? Maailman mahtavin paska! Wow! Kerrana, din. Antaa mennä! Kaikki tämä yhdestä leivästä? Kyllä.